Saat aloittaa. No niin, morjesta vaan. Olen E-kunnin Peetu, viinikauppias ja viinimestari, ja esittelen teille tänään meidän maahantuomemme hedonist punaviini. Tämä viini tulee Australiasta, McLaren Valesta. McLaren Vale, hän on hyvin tällainen lämmin laakso Australiassa, mutta siellä on myös tämmöiset lahden merituulet, ilman mielentävät aluetta ja saadaan hyvin konsentroituneita rypäleitä. Tilan takana on enologiperhe, isä Valtteri Klappis ja hänen tyttärensä miehensä kanssa vetävät viinitilaa. He ovat ottaneet päämääräkseen tehdä mahdollisimman luomua, eli heillä on tämä biodynaaminen viinin sertifikaatti, missä viinienologit ovat enemmän tällaisia katalysaattoreita ja antaa luonnon tehdä oman työnsä. Viini on tosiaan 100-prosenttinen siraa, 12 kuukautta käytetty tammessa. Ja siitä oikeastaan saakin sitten enemmän sitä runsautta. Ja viini, tämmöinen syvän tumman kirsikan värinen. Oikein tämmöinen pehmeä, vähän hillomainen, pahteinen. Tämmöistä hienostunutta tummaa marjaa, kirsikkaa. Myös vähän tällaista, ehkä McLaren meilen eukalyptuspuut tulevat hieman mieleen. Tuodaan vähän tämmöistä yrttejä, minttua eukalyptusta sinne mukaan. Hyvin hentona, mutta luo tällaista monipuolisuutta. Maku seuraa tuoksua. Oikein pehmeä, hieman hillomainen ja pahteisuus jatkuu. Hapot hyvin tasapainottavat tätä runsasta, ehkä punaista ja tummaa marjaisuutta. Ja tammikypsytys tuo mukavasti ryhtiä, hyvät tanniinit ja voisin sanoa, että tämä on äärimmäisen monikäyttöinen kesäkauden grilliviini, että menee hyvin rasvaiset lampaat tai kunnon entrekotet, kunnon hiiligrilli, erittäin täydellinen yhdistelmä. Hyvää kesää!